harjoittelemme kirjoittamista ja näppäimistön käyttämistä. Avaa muistio-ohjelma näin. Napsauta käynnistä painiketta ja kohtaa kaikki ohjelmat. Muistio on apuohjelmissa. Täytyy ehkä vähän rullata alaspäin. Apuohjelmat. Napsauta muistiota. Tämä on nyt yksinkertainen kirjoitusohjelma. Pieniä kirjaimia voi kirjoittaa ihan helposti. Tänään on keskiviikko 19. marraskuuta. Tässä on näppäimistön kuva. Se on virtuaalinäppäimistö ja näyttää, mitä nappuloita painan. Esimerkiksi Enter vaihtaa riviä. Virtuaalinäppäimistö tarkoittaa ohjelmanäppäimistöä, jota ei voi painaa kuten tavallista fyysistä näppäimistöä. Näppäimistön alareunassa on pitkä nappula. Se on välilyönti. Se tekee tyhjää tilaa esimerkiksi muistiossa. Shift on suomeksi vaihtonäppäin. Se tekee isoja kirjaimia. Esimerkiksi A ja B. Pitää Shift-nappulaa pohjassa, kun haluaa kirjoittaa isoja kirjaimia. Shift-nappulassa on yleensä nuoli ylöspäin oikeassa näppäimistössä, mutta tässä virtuaalinäppäimistössä ei nyt tällaista nuolta ole. Esimerkiksi Suomen presidentin nimi on Sauli Niinistö. Niin iso S kirjoitetaan Shift ja S. Ja iso N taas Shift alas, N Shift ylös, eli vapauta Shift. Numeroriviltä on helppo kirjoittaa numerot 1, 9 ja 0 ja plus. Niiden vasemmalla puolella on pykälä. No, näissä kaikissa nappuloissa on myös toinen merkki. Sen saa näkyviin tällä shiftillä. Esimerkiksi shift ja pykälä on puolikas, eli shift ja pykälä on 1/2. Vastaavasti Shift 1 on huutomerkki ja Shift 2 on lainausmerkki. Shift 3 on risuaita ja niin edelleen. Joissakin näppäimissä on myös kolmas toiminto. Sen saa Alt-Gr-näppäimellä. Se on tämä nappula. Nyt älkää välittäkö tästä Control-nappulasta, se on vahingossa väritettynä. Tämä riittää. Alt-Gr, kun kirjoittaa Alt-Gr ja 2, niin saa at-merkin. Ja Alt-Gr 3 tekee punnan. Punta on Englannissa käytetty rahayksikkö.